Hello? Ottaa puhelun Hello? vastaan. No! Ja sitten tämä, jonka me kaikki olemme joskus kokeneet. Tällä kertaa noin 40 metriä. It's very interesting. It's fun though. It's fun. Yeah. Definitely the silliest thing I've ever done before in my life. So. I think same. Yeah. Ja huikea heitto Kaijalta heti ensimmäinen tore. Ehkä jätän Google Translatorin rauhaan tämän jälkeen. Ja sinne nyt. Well, it seems that you don't really throw the phones in India, do you? We don't. We probably use it. But you still hear why? Yes, I'm having fun. It's very great. On jo semmoinen ilme, että nyt taitaa kännykkä saada kyytiä ja kyllä saa huikea heitto tuonne. Tosi hyvältä, että ensimmäinen kerta kun on täällä kisaamassa tätä kännykän heittoa. Do you have any sports background? Onko taustaa urheilua? On jo heittola ja moukaria on heittänyt 10 vuotta. So this was not a mistake? No, ei. Do you feel? Very good. Very good. Did you practice for this or Harjoittelit. just came? Harjoitatko yhtään? Yhden kerran. One time. You go closer. Yeah. So how did you prepare for this? Miten valmistaudut tänne? Eilisellä juomisella. She drank yesterday. I came second. I'm happy with that. This is my furthest throw, so I couldn't do any better. So I'm happy.